The Tiomila in Skellefteå, Sweden. Kohti K-pistettä. Pakko todeta, että yleensä metsä häviää aina, mutta saattaa olla, että Ruotsissa ei. 2006 OC-puisto ensimmäistä kertaa Jukolan viestissä ja tänä vuonna 2023 ensimmäistä kertaa Tiomilassa. Ensi yönä nähdään, onko tää meille kuin Barkley Marathons ja päästäänkö läpi. Yes. The Tiomila Relay, a hell of a challenge. The Tiomila is an orienteering relay race held annually in Sweden. The tradition goes all the way back to 1945. The race is a 10-person relay which includes both night and daytime legs. Tio refers to the number 10, and Mila to a traditional Swedish metric of 10 kilometers. 10 times 10 equals 100 kilometers, which is the total race distance. Of course, that's not down an easy path, but through the Swedish bushes, marshes, forests, and hills. Tiomila takes place every year in the spring. The night is still dark. Tiomila is open to teams of all levels of entry, but in practicality, only professionals take part. So the real question is there any chance for the OC Puisto team, the green-jerseyed amateur orienteers, to make it through? No minkälaiset mahdollisuudet OC-puistolla on pärjätä Tiomilassa? No tässä on valmistautuminen ainakin hyvää, että tänään lähdetään vielä viimeiseen valmistavaan harjoitukseen ja jos tänään kaikki menee hyvin, niin mä annan 65% todennäköisyyden pärjätä maaliin asti hyväksytyllä suorituksella. Että haasteen tähän tuo ehkä se, että ensimmäistä kertaa mukana ja aika vähän on lähdössä joukkueita Tiomilaa yleisesti. Eli siellä voi olla vähän yksinäistä siellä metsässä, mikä ei isolle viestikilpailulle ole niin normaalia. Plus, että puistolaiset on ilmeisesti kohdannut toisenkin haasteen, että järjestäjät ilmoitti, että telttamajoitusta ei ole tarjolla. Eli katsotaan mihin ne majoittuu silloin yöllä, että onko vaan taivasalla ja sitten lähtee suunnistaa, kun toinen tulee metsästä. Tiomila, missä nukkua, riskimajoitus. Heltta taakse ja nenä eteen. Katsotaan miten käy. Hieman pelottaa tämä kokonaisuus, mutta eiköhän sieltä. Jaa, että jos tämä päivä vaistuisi yöksi, on se vähän pelottavaa. Ehkä jonkun täytyy ottaa se luoti joukkojen puolesta ja lähteä sinne pimeiseen metsään rämpimään. Olen kyllä aina tykännyt yöstä, mutta siellä kyllä varmaan saa tämä poika nöyrtyä aika lailla kunnon metsäsuunnistajien ja kunnon yösuunnistajien rinnalla. Backtracking ei välttämättä onnistu, kun on niin vähän porukkaa metsässä ja sitten ihan kaikki nämä mun Jukolan suunnitelmat menee ihan pieleen. Viimeinen valmistava harjoitus ennen Tiomilaa. Lähdetään hakemaan vähän tiheämpää maastoa, tiukempaa suunnistusta. Näkyvyys on aika huono, eli tiukkaa kartanlukua ja vaan muutama muu ympärillä. Ja fyysisistä hajonnoista johtuen voi olla, että aika nopeasti jokainen menee siellä aika omassa tahdissa. Eli nyt vaan luotto omaan tekemiseen, kompassisuunta tarkka ja ei muuta kuin rasteja napsumaan. Lähdetään yhteislähtönä, simuloidaan vähän sitä ja toivotaan, että kaikki löytää pois. Tosimiehet lähtee Tiomilaan ja poikastia tänne harjoittelemaan. Näin se vaan menee. Ja kerää rohkeutta tuleville vuosille. No millä mielellä Tiomilaa? Ihan huojentuneella mielellä. Viimeinen harjoitus meni sillä lailla, että se antoi toivoa. Vielä on virheitä korjattavana. Täytyy sillä lailla niin pitää pää viileänä ja seurata niitä tuntomerkkejä, jotka veisi rastille ja pääsisi tähän telkkäpönttöön moodiin. Valmistava treeni vedetty ja nyt jos katsotaan ne todennäköisyydet siitä, että millä prosenteilla OC-puisto saa hyväksytyn suorituksen Tiomilassa, niin voi olla, että ne on pikkusen alempana nyt. Ei mitään, seuraava tilanne vaan ja funtsitaan sillä tavalla, että kehno kenraali, ainakin mun osalta,
lupaa hyvää sinne Skellefteåhon. Innolla Ruotsin metsiin ja Riku on kunkku. Ja entäs näin treenin jälkeen, miltä todennäköisyydet näyttää? Pakko todeta, että ne kääntyi kyllä ehkä toisinpäin. Yleensä metsä häviää aina, mutta saattaa olla, että Ruotsissa ei. Jos täällä olisi vedetty täysin pimeässä ilman lamppua, mitä olisi mennyt, vitsi. Täys susimetsä olisi ollut. Jos tää olisi tiiumilla yöosuus, niin miten olisi mennyt? Mä vähän luulen, että en olisi ihan tullut kädessä vaihtaa. Millä mietteellä tiiumilaa, niin täytyy kyllä lähteä kovin varovaisia nöyrimietteen, että tällä suorituksella. Niin. Tärppääkö? Lohta tultiin kakemaan. Saa nähdä miten käy. Nyt närppäs. On muuten iso. Ohohoho! Terveisiä Torniosta. Maailman napa. Täällä. No niin, 5 huonetta oli varattu, mutta 2 on. Siskon peti hengessä. Heikot signaalit. Ja tässä tulee tosiaan tämmöisiä heikkoja signaaleja, jotka ehkä suunnistusjumalat yrittää antaa meille merkkejä siitä, että tämä ei ole niinku, tämä tiiumila ei ole meidän juttu. Tämä on vähän niin kuin kävisi omatoimi suunnistamassa ja sitten huomaa, että kaikki liput ei ole tallessa, mutta täytyy uskoa siihen, että pisteellä on käyty ja eteenpäin vaan. OC-puisto on päässyt Tornion ruokapöytään. Meidän hotellivaraus on tehty 3 kuukautta sitten. Kaikki hyvin. Mutta kun me tullaan hotelliin, tosiaan niin taisi kuulla vain 2 huonetta, 9 henkilöä. No kyllähän me mahduttais. Ollaan me teltassakin oltu, eikö niin? Ei mitään ongelmaa. Juttu johtuu siitä, että me hymyjen perässä, kun Respassa kovasti kysyttiin, että millä nimellä ne on varattu. No minähän ne varasin. Kuvittelin, että omalla nimellä. Ei ollut, vaan syyllisiä. Matti Isoherranen. Sun nimellä oli varattu 1. Etkä kertonut kellekään. Uki Lammi. Sun nimellä oli varattu 1. Etkä kertonut kellekään. Hanna Vuorela. Sun nimellä oli varattu 1. Etkä kertonut kellekään. Mikä ongelma? Ei olisi ollut mitään ongelmaa, jos te olisitte kertonut, että te olette varannut huoneen. Toi hyvät kyllä niinku eilen Prisma-rastilla todella hyvät pohjat, että 300 metrin rastivälillä ykköselle niin heti 6 minuutin virhe, niin tästä ei voi mennä kuin ylöspäin. Että. No, mä oon nyt oppinut semmoisen kantapään kautta, että kun ostaa uuden lampun, niin sitä kannattaa koejuosta. Mä ostin elämäni ensimmäisen oikein huikean ison valoheittimen, jonkun Lumonaitin. Ja mä menin vessaan koeseisomaan sen. Mä laitoin oikein valot pois ja opettelin ne säädöt. Sitten mä menin Jukolaan ekaa kertaa pitkää yötä tekemään ja mähän olin unohtanut kiristää sen ruuvin siitä lampusta. Niin mä joudun koko matkan juoksemaan käsi otsalla, kun se lamppu valui. Joo. Siinä meni OC-puistokin mun ohi ja mä naureskelin sille vaan, että joo, mä oon suunnistanut yhdellä kädellä. Harjoituskartalla suoraan purva kohti. Siinä on pieni nenänotko purossa ja sitten siinä on pieni kumpu. Ja siitä ylös suoraan rastille ja eteenpäin. Ja polkua pitkin. Näitä kannattaisi käyttää. Siinä meni se. Vähän on kivikkoista pohjaa tässä sammalle alla. Ensimmäinen kivi oikealle. Todella iso kivi. Minorinteet voi olla pahoja. Pitää nousta vielä 1 käyrä. Ja lipulle. On kyllä erikoinen tää kartan kuvaus tässä kohtaa.
Tässä on niin kuin korkeuskäyrässä väkäinen ja todella kapea alle metrin soiro. Tässä on kyllä oikeasti aika erikoisesti näitä juttuja, että tuolla on kivi, no se on selkeä. Tää rastipiste on pistekumpare, toi tossa vieressä on pistekumpare. Mutta sitten nää tässä tonne auringon suuntaan, niin mitään ei ole kartalla. Se on vaan valkoista. Et sillä tavalla mennään. Tiiumiila, mitkä tunnelmat ennen kisaa? No, täällä on kyllä erittäin lämminhenkinen sekä sään että yleisön puolesta tunnelmaa. Todella tyylikästä. Porukkaa on toki selvästi vähemmän kuin Jukolassa, mutta paikalla on todelliset ammattilaiset ja fanit. Ja sitten me harrastajat. Joo, mun pitäisi kertoa, että millä tämä peli voitetaan. Niin alkuun mun on pakko sanoa, että tuossa päivällä, kun kävi tuolta meidän hienosta aitiosta pihalla ulkoilemassa ja pyri takaisin sinne aitioon, niin järjestysmies pysähti mut siitä ja kysyi, että onko sä täällä niinku turistina eli katsojana. Mä joudun neuvottelemaan aiheesta. Niin mä en tosissaan tiedä, millä tämä peli voisi voittaa, mutta se me tiedetään, että metsä häviää aina. Ja tänään niin peli voitetaan tietysti tarkalla ja kovalla suunnistuksella, jos puiston jäsenet voi olla ylpeitä. Is Tiiumiila just like the Jukola relay, but on the other side of the Gulf of Bothnia? If you follow the sports media or the world of orienteering, most would say there are two major relay races, the Jukola relay in Finland and the Tiiumiila relay in Sweden. These two might go in the same sentence for pros, but don't make any mistake. For ordinary amateurs like OC Puisto folks, these races are totally different from each other. When the Jukola relay kicks off in Porvoo, Finland in mid-June, there will be close to 1,700 teams starting the first leg. The Tiiumiila in Skellefteå in May, only 226 teams, and OC Puisto is one of them. Most of those same 200 top teams of Tiiumiila will be topping the lists in Jukola as well. In the Jukola relay, amateur orienteers can always hop on to a line of runners, confirm with those fellow runners the number of the control point they are heading to, and follow the newly established paths made by thousands of previous runners, which ends up sometimes feeling like a marked route to the next control point. Some of these control points are veritable bustling zoos with 10 or more places to stamp your electronic stamping device. In the Tiiumiila relay, there will be no lines of runners, at least not by the time OC Puisto gets there, no newly created paths directly to the next control, and certainly no crowds at the control point. OC Puisto has created and practiced a special Jukola relay technique called backtracking. What is backtracking? It's your way to find a difficult control point whereby you find the path of orienteers leaving a control point. Once you've found the departing crowd, you simply backtrack against the flow of orienteer traffic back to the control. This will certainly not be the case at the Tiiumiila relay. Komien OC Puisto tsekkaamassa lähtöä. K-piste. Jossain tuossa mäen päällä. Niin mäen päällä, ei mäen alla. Tohon lähdetään menee. Aika tiukka aloitus. Syke nousee jo nyt. Tsemppiä meille. Ja ensimmäisen näistä uudistajista tulee johtoauto. Hienoin lipuin varustettuna. Ja seuraavaksi kulman takaa auringon paisteen alta tulee kärki. Selvässä johdossa ensimmäinen, mutta missä on Puisto ja Jarno Siivola? Jarno Siivola on varmasti lähtenyt hakemaan hyvää tarkkailuasemaa eikä lähde haastamaan kärkeä heti alkuun. Kärkeä on mennyt ohi kymmeniä juoksijoita, mutta Jarno Siivola on vielä hakemassa positiotaan. Täällä mennään jo aika lujaa. Onko kukaan meistä nähnyt? Ja siellä tulee Jarno Siivola. Aivan mahtavissa asemissa. Tie ylittyy kipeällä askeleella. Ryhti on suora. Todellista vauhtia. Ja siitä lähdetään tiukkaan nousuun ennen K-pistettä.
Vain muutama on päässyt Jarnon ohi tässä vaiheessa. Numerolla 126 voi olettaakin, että muutama on meitä edellä, mutta ei kovin moni. Jarno ottaa taktisesti pari kävelyaskelta, jotta jaksaa koko osuuden loppuun saakka painaa täysillä. Mielenkiintoinen kysymys on huipulta, tämän mäen huipulta, kääntyykö Jarno vasempaan, johon näyttää ainakin osa porukkaa jatkavan matkaa, vai meneekö hän oikealle tai kenties suoraan yli. Spekuloimme, että eka rasti olisi aika lailla suoraan mäen takana. Jarno näytti kääntyvän tiukasti vasempaan. Näemmekö häntä siellä? Kyllä, Jarno lähti vasempaan. Tää lähdössä Jarno on vetänyt sellaista vauhtia, että on varmaan nopea maasto. Vedetään täysillä. Katsotaan mihin riittää. Aika valossa pitäisi olla, että eiköhän siellä näe ihan hyvin. Tarkkana. Ja täysillä. Tsemppi. OC Puisto kohti K-pistettä. Kauanko pitää odottaa, että hissi käynnistyy? Mikä fiilis katsomossa? Jarno tulee ihan jousta. Kohta saadaan puistovaihtoa. Joo, 157 ja nyt on 151. Mikä kommentti? Aivan huikea juoksu Jarnolta. Kyllä on nyt kova. Tunnelma nousee. Laitan lampun pois, niin häikäsi. No, hyvä meininki, oli siis todella raju alku, aivan tolkuttomasti mäkeä. Musta tuntuu, että mä oon viimeisenä, että niinku verrattuna Jukolaan, niin tossa koki oikeasti, että huonokuntoinen tossa porukassa. Porukka painoi aivan järjetön vauhtia mäkeä ylös. Mä otin itse vähän varman päälle, mä lähdin itse asiassa kiertämään vasemman kautta polkuun ja siellä mä olin ihan yksin. Et mä ajattelin, että olikohan väärä tikki. Mutta itse asiassa ekan rastilla, niin sit sieltä alkoi porukkaa sekoilemaan eri puolilta. Oli ihan hyvä. Sen jälkeen mentiin silleen vuoron perään, että parhaimmillaan sanotaan, että 2-3 hengen letkassa. Välillä siitä huomasin, että itsellä oli mennyt hyvin, että yhtäkkiä porukkaa oli paljon. Juoksu oli niinku, siis koko ajan sai painaa niin paljon kuin jaloista lähti. Et siinä oli ero Jukolaan, että Jukolassa tuntui, että helposti pystyi juoksumaan seuraavan letkan kiinni, tossakin tiukkaa, että pysyi perässä. Yksi iso virhe tuli, 2 minuuttia verin väärälle hajonnalle. Mietin siinä, että missä on. Sitten sain aika nopeasti kiinni ja löysin sen onneksi sieltä. 2 sellaista jotain 3 minuutin pyöritystä. Lopussa tuli vaan niin kova, että mä koitin vaan miettiä, että leimaan joka ikisen rasti, koska tuntui, että aivot alkoi olla niin sumeena, että en ollut yhtään varma enää, että tuleeko oikeita leimoja. Eikä enää suoraan sanoa, lopussa oli pari rastia niin lähekkäin, että hyvä, että mä näin niiden koodit, kun mä vaan koitin sihrustaa siinä, oli sen verran punaisella. Mutta kiva kokemus, hyvä juttu. Aika nopeasti. Me tultiin itse asiassa väärään kerrokseen vissiin. Aina tonne jo. Aivan pihalla vielä. Se on niin mahtava kokemus kyllä. Mutta kyllä mä siinä matkalla mietin, että ei hemmetti, että jaksaako tätä enää niin kuin tällä iällä. Että tuntuu, että tää alkaa olla jo vähän nuorten miesten hommaa, että sen verran kova oli vauhti. No niin, hei. Äijä. Kova veto. Joo. Kilsavauhti oli sellainen, että niinku en olisi osannut odottaa. Joo, nyt mentiin kovaa. Siis mä olin niin ei niinku uskonut, että se noin nopeasti. Sähän vedit sen Matin taulukon alle kai, että aika kova. Joo, mä ite laskin, että johonkin 1.45 vois päästä, että 1.38 kun mä juoksin vai mitä. Mutta siis mentiin kyllä kovaa. Siis, ja se oli, joo, kaikki meni kovaa. Siis silleen, että just Juhalle sanoin, että kun Jukolassa on sellainen fiilis, että voi lisätä vauhtia, ja että joutuu jarruttaa, että pysyy suunnistus. Tuolla oli silleen, että aivan mittari punaisella koittui vaan pysyä perässä silloin, kun oli niitä letkoja. Mutta huomaa siinä, että on niin paljon pienempi tapahtuma kuin Jukola. Että letkat tuli tosi pieniä ja mulla oli tosi monta väliä, että mä painoin yksin. Tai sit mä näin, että tuolla menee joku. Kärkiosuudella, niin ihan eri homma. And what is this thing called the Barkley Marathons? The Barkley Marathons is a legendary trail running competition that takes place in Frozen Head State Park, Tennessee, in the United States. It's the world's toughest ultramarathon. The participants are the best of the best from all over the world. However, only a handful of participants manage to survive through the race. It consists of 5 loops of 20 miles each, or that's what each stage is supposed to be. The runners are not allowed to wear GPS watches, and no one really knows how long the race is. There are really peculiar details related to Barkley's. It's hard to find information about the race online.
If you are selected to join the race, the first thing you receive is a letter of condolences. First-timers, also known as the virgins, are supposed to bring a license plate from their home state or country and bring it to the organizer of the whole event, Lazarus Lake. That's what happens your first year. The next year, you will bring a flannel shirt for him, or whatever he happens to be missing that year. Race bib number 1 is given to the person deemed by Lazarus to be the least likely to finish, also known as the human sacrifice. Lazarus blows a conch within a 12-hour window to start a 1-hour countdown. The start is marked by Lazarus lighting a cigarette at the yellow gate of the state park. The race route itself is unmarked, tough, long, muddy, warm, cold, and difficult. The Tiiumila Relay is our Barkley Marathons. In the Barclays Marathon, there's a tradition of providing a license plate from your home country to the race organizers. We are here at the information booth, the organizers of the Tiiumila in Skellefteå, Sweden, and we would like to present this license plate to our organizers. Please. Thank you so much. Barkley Marathonsille järjestäjä valitsee aina yhden kilpailijan mukaan, joka saa numeron 1, ja sillä ei ole mitään mahdollisuuksia päästä sitä kilpailua läpi. Sitä kutsutaan human sacrificeiksi. Me saatiin ehkä tää seuratelttapaikka 1 tai 2 tässä Angelniemen ankkureiden ja Tampereen Pyrinnön Espoon suunnan kupeessa juuri tästä samasta syystä. Me ollaan Tiiumilan human sacrifice. It has been determined in Barclays Marathon fashion that number 126 will be the human sacrifice this year. 126 has been allocated to our wonderful team. We are very excited to be the human sacrifice. Barclays Maratonin lähtöön on aikaa tunti. Puolemme valmistautumismerkki. Nöyrillä mielin pimeälle kolmososuudelle. Se on putki, joten muut kolmosen miehet on mun kavereita. Mutta omaa työtä täytyy tehdä ja tarkkuus on kaikki kaikessa. Rastin ottoni on tänä yönä haastavaa. Mut hyvä fiilis. Tässä on niin, hieno joukkue ja hieno keli ja hieno paikka. Maalissa voi vide. Ihan käsittämättömän hieno maasto, mahtava sää, upeeta, mutta todella hankala ja rankka. Sellaista kiveä oli niin kuin nyrkin kokosta ja pään kokosta ja auton kokosta. Mutta selvittiin. Ei muuta kuin loppusaakka. Joo, oli kyllä hieno. Alkumatka oli yksi näistä, että koko sinne puolenväliin asti juoksi yksi ja piti kyllä mennä varovasti metsäpätkät ja pääasiassa tiekiertoja. Takas tulessa sai sitten Ounusvaara hiihtoseurasta kaveria. Oli mukavaa juosta. Ja yksi oli hieno, kun noustiin siellä kääntöpaikalla, niin aurinko nousi sieltä Itämeren yli sieltä Pohjanmereltä ja siihen jäätiin kyllä hetkeksi vähän aikaa seisoskelemaan vielä ja ihailemaan sitä auringon nousua. Hieno. No joo, mähän on siis käynyt Juolassa viime vuosituhannella jo Tiiumilassa viime vuosituhannella jo eka kerran. Ja päätin silloin, että jos joukkueen jäsenten rasvaprosentti on alle 10, niin mä lähden sitten sen uudestaan seuraavan kerran. Ja nyt viime talvena tammikuussa, kun tuolla puiston erään jäsenen Mancaveissa saatiin prosentit kohilleen, kun viritettiin mittarit, niin fiilisalus siitä lähti aivan mahtava. Siis kerta kaikkiaan hieno. Ja nyt on se puoli tuntia yhteislähtö, niin koko ajan vaan paranee. Nautiskelee tuonne Skellefteålaiseen aamuun ja maastoon. Tuli viimeistä kertaa sinne takarinteeseen ja leimasin rastilla 71. Käännyin siitä poispäin sitten ja 30 metriä myöhemmin rupesin niinku miettimään, että oliko se nyt oikea rasti ja oikea leima. Käännyin takaisin. 10 metriä ennen rastia huomaan, että siellä on jotain paikallisia rastilla huutelia, että var det 71? Ja sain vastauksen, että ja 71, ja. Käännyin takaisin.
sitten sivusilmällä huomaa, että tuossa on hajontarasti tosi lähellä. 5 minuuttia myöhemmin ylärinteessä niin kuin mietisnässä on, että onko mahdollista, että mä käännyin takaisin, mutta en mennytkään sinne samalle rastille, missä mä olin leimannut, vaan jollekin toiselle rastille. Ja se oli kyllä se oikein, mutta sitten mä olin leimannut väärällä. Ei voi enää kääntyä takaisin eteenpäin, vaan pikkusen niin kuin keskittyminen hajosi kyllä siinä niin kuin loppuradassa sit kivikossa. Mutta oikein meni. Tiet. Millä fiiliksellä metsää? Mä oon hereillä. Mä oon nukkunut vähintään tunnin, jollei ehkä vähän enemmänkin. Mä oon juonut vähän vettä. Sinne vaan mennään. Mäkeä ylös ja painamaan vähän rasteja. Perussettiä. Barclays, Tiiumila and the Battle of Skellefteå. Puisto TV is devoted to finding the truth, even if we need to go back more than 200 years in history. Michael Barclay de Tolly was born in 1761. He was an Imperial Russian soldier of Baltic German and Scottish origin. In 1806, Barclay began commanding in the Napoleonic Wars, and 2 years later he carried out successful operations in the Finnish War against Sweden. Barclay led a large number of troops, approximately 100 kilometers, across the frozen Gulf of Bothnia during the winter during a snowstorm. So Barclay's Russian troops were fighting on Swedish soil, but what was the role of the Finns in the war? The defending Swedish troops were commanded by Major General Hans Henrik Gripenberg, and surprisingly, most of his troops were actually from Finland. The Battle of Skellefteå took place on the 15th of May, 1809. Lieutenant Colonel Furmark's defense forces consisted of Västerbotten's Regiment's 2nd Battalion, the Karelian Dragoons, the Vasa Regiment Battalion, and the Savo Fighter Battalion, altogether a force of 885 men. Barclay's attacking force had an army of several thousand men. They maneuvered through Storkåge and Kåge, continued onto the ice over Kågefjärden on the 15th of May, and finally reached Skellefteå. The village of Storkåge lies just north of this year's Tiiumila competition area in Skellefteå. Soon after the Battle of Skellefteå, Sweden and Finland were separated, and Barclay de Tolly was appointed Governor General of the Grand Duchy of Finland, following Georg Magnus Sprängporten. I don't know about you, but to me it's quite clear there is a connection between Barclay, Skellefteå, and the Finnish troops taking part in the Tiiumila race in 2023 in Skellefteå. The Tiiumila Relay is our Barclay Marathons. It is the rematch of the Battle of Skellefteå, but this time the opponents are Åsipuisto versus the Swedish Forest. Åsipuisto's slogan in Finnish is Metsä häviää aina. In English, that translates to, the forest will eventually always lose, meaning that if you run for long enough, the forest will always surrender and you will find your control point. After this weekend in Skellefteå, can we add the Swedish forest to our bucket list? Åsipuisto on suorittanut onnistuneesti Fun Runin, eli 3/5 osuuksista 6/10. Yes. Oli ihanaa saada OK kommentti tuolta leiman purusta. Ja suunnistus oli tosi siistiä. Erittäin hieno maasto. Ja missä ne Mikan kartat on? Mä voin näyttää siitä, että mä olin piirtänyt sen mun reitin siihen kartalle etukäteen. Mikan kartat löytyy sieltä. Yes. Todella hienoa rinnettä, hyvä näkyväisyys, upea fiilis, aurinko paistaa ja aika tarkasti homma pysyy melkein kasassa. Joo. Iso kuva tästä reitistä oli just oikein tässä näin. Mä olin piirtänyt tän niinku vaan tälle ykkösosuuksille, että tää kiersi pikkusen lisää tuolla, mutta just ensin tonne noin, täältä ympäri, tonne noin ja täältä ympäri ja takaisin. Justiin niin kuin siinä kartalla oli.
No niin, yhteislähtöaikaa puoli tuntia. Ankkuri valmiina iskemään. Hyvään letkaan kiinni. Tarkkaa suunnistusta. Hajontarastit on jo kepsijäljestä kärjen osalta tiedossa. Ei muuta kuin tarkkaa rasti ottaa hajonnalle ja muuten luukutetaan muiden mukaan. No niin, Riku maalissa. Kyllä tuntuu ihan helvetin hyvältä, koska tuntuu siltä, että metsä on jälleen kerran häviämässä HC-puistolle. Siellä lampun kanssa, niin kyllä ne liput tuli aika hyvin vastaan sieltä, mistä ne pitikin, niiden kivien takaa, mistä haettiin. Ainoastaan 4 mennessä oli vähän sellaista niin kuin mystistä ajautumista oikeille ja hetken aikaa niin kuin sellaista melko pallohukassa toimintaa, jonka jälkeen sitten sellaisella niin kuin kunnon niin kuin avaimenlenkki periaatteella niin sitten löytyi semmoinen kiintopiste, josta saatiin kiinni ja muutaman minuutin pummilla kuitattiin sekin rasti ja matka jatkuu. Kyllä oli niin kuin mäkeä riitti ja muuta, että sitten siinä lopussa niin pikkasen oli vitsit vähissä, kun kiivettiin melkein nelivedolla, niin mäen päälle katsomaan kisakeskusta ja leimaamaan siellä, niin oliko nyt se 4. viimeistä rastia, mutta sitten siitä olikin mukava lasketella alaspäin ja napsi rastit matkalla ja antaa kartta Pasille. Oma osuus 7 suoritettu. OK tuli, mikä on tietysti ihan kiva. Ei ollut helppoa, ei ollut oikein Jukola-fiilistä koko matkalla näin 2 kaveria, jotka oli samalla radalla ja toinen oli sellainen nuori poika, joka oli pikkasen eksyssä, tai molemmat oltiin eksyksissä, niin juteltiin siellä muutama sana ruotsia ja sitten mä löysin rastin ja huusin sillekin, että täällä se on ja sen jälkeen en enää nähnyt oikeastaan muita matkalla. Pari semmoista turhaa ärsyttävää virhettä, että niillä pieni piirteet sillä paikoilla ja paljon oli polkua kyllä ja tein paljon polkukiertoja ja juoksin aika paljon. Mutta ihan hyvä fiilis. Oli helpompaa kuin mä jotenkin ajattelin kuitenkin. Niin. Hyvä, tässä mennään. Kiitos. Miten meni ysiosuus? Hyvin jukolamainen. Oli ihan sopivaa rullausta porukkaa metässä ja viimein mäki oli sadomasokistinen. Tiumilan 5. osuus. Mulla paino se, että mä olin vetänyt Damkavlenin 5. osuuden jo ankkurin siinä pohjalle. Et ihan niinku se terä oli jätetty metsään. Yksin sai mennä. Mä näin koko aikana kourallisen väkeä. Ei ketään omalla. Eli piti itse mennä ja varoa, että mä jää eksy sinne ruotsalaiseen rinteeseen. Mä otin tarkasti rastipisteet ja vähän semmoista niin kuntorastityylistä, reipasta ja tarkkaa se sitten oli. Mutta kyllä mä tyytyväinen on ja ihanahan se on se aamuyön kevätmetsä. Hyvä Matti! Yes. Mitkä on tunnelmat? Vähän hyytymässä. Moottorin jälkeen noustiin mäkeen. Loppuleiva. Ihan mahtavaa. Tuuletukset! Kiinni vielä. Kolmannen huuto. 1, 2, 3. Puisto!